Sori. I trusted you, my friend. En mä seurannut sun tekemisiä. Mitä tästä opimme? Missä? Jumissa kaikki on. No. Rip. Sonni. Nonni. Okei. Autaanko me liikkuu tässä johonkin? Ehkä. Kokeiletäänkö tätä? Up to you. Kun vois tehdä executive decisions tässä jossain kohtaa. Mistä mä oon tässä? Joku vois ampua näitä homekasoja. Tää on vähän ikäviä. Ai se on kukka, mitä mun perseessä on tuolla. Eikä mikään huski. Kukka perseessä? Tossa on nurkka tulessa. Me ihmettelin, että mistä me sytyy koko ajan tulee. Niin se nyt mennään. Joku tekee nyt eksekotoi päätöksen ja... Ei ainakaan tähän, kun tää on se mikä viimeksi oli, kun on paskakoulu. Niin. Me mennään tätä vauhtia vittu mihin. No, Sune, tähän liikkeen johonkin suuntaan me seurataan. Tai ehkä se ei oo huono. Se on, se, se ei oo huono idea, koska mun pitäis yrittää pitää teet hengissäkin. Tänne päin. No, meillä on demolitionista. Jos ei näet pommipurkajamiehen juoksemaan, niin koita pysyä sen perään. Apua! Joku covering fire ja sitä granaatteja sinne tunneliin. Se tuntuu, että se ei ole hirveen vaikea. Kato, missä? Reloading! Ette naura minulle siellä. Break time's over. Vittu! More Zeds inbound. Tää on jammaa ne mun pyjäämistä. Hei, kato, skräkki! Kaikki. Ah, flash bomb. More fire, more flame. Blue flame, red flame. Red flame. Yes, on fire. Näköjään. Mä mielestä sorry, että tulee läpi käveleviä chedejä taas. Käleveliä. Chedejä ja... Käleveliä. Muistakaa kälevellä. Käleveliä. Kalevala. Kälä. Apua nyt perkele! Älä nyt, kun meillä on tärkeät keskustelut. Älä mä lähdä. Ah, siinä on kvartteli kanssa. Kato moro! Mitä jäätä? Raggi. Moi! Kerti kertaa stunning weapon. Sitä. Kaikista aseista on panokset loppu, paska. Eiks tää näette aina sen nurkka? Nurkkapara. Ja valo. Stop nurkka. Se tuntuu turvallisemmalta. Ei se oo turvallinen. Valiuski. Minä lähden nyt ettei tiedä. Oh shit. Niin se on se Skreikin kyl sit. No niit on kolme jäljellä. Niit on kolme näin. Joo, hyvä. Minä karkaan seikkailemaan. Jaha. No niin. Paino on meillä. The final way. No, kuka tulee? Mikä? No jumissa siinä. Oli. Aa, mä otan hittiä tai... Joo, se on sit tulos täyteen, jos sä säilyisit hengissä. Au! No, ei saa kuolla noin. Potkittiin. Mitä vittua tapahtuu? Pois tästä nurkasta. Ei, lisää nyt. Nurkka ei safe. Safe space. Let's move. Ei saa tulla nurkkaa pelipiin. Skreikki, pois. Seinä. Joo, no tulee ikäävä. Pikki. Pitäisikö meidän liikkuu? Ihan vaan niinku pois täältä pikkurtiloista. Koko ajanhan tässä ollaan menossa. En mä tiedä täällä. Sun ei tarvitse mennä, jälkeen. Kauhean pitkä slamo. Jaha, moro! Kuoli, kuoli. Tappa.
Jäpi! Mä spawnee takana! Allahu! Okei, tää on... Allahu! Tapahtuu! Mä en näe yhtään mitään, mulla on 2 HP! Ei oo. Älä huijaa. Ei, saa lyödä! Paljon niitä tuli. Paljon. Yritti mennä sitä ovesta, niin sieltä tulee varmaan 4 pre-spawnia vastaan. Tää nyt ei oikeesti osaa päättää, kuinka nopeasti tää aloittaa. Se on joko 19 minuuttia, tai sit se on 1.5 tuntia, tai se on 4 päivää. Mä en tykkää tosta keskiarvosta. Kyllä tossa vähän aikaa varmaan kestää, että se paravoi itse se kuntoon sen jälkeen, kun sulla on. No, mä ehditään käy kuolemassa sitten välissä. Joo, te kerkeätte varmaan kepeästi kuolemaan 2 kertaakin tossa välissä. Ensimmäinen meni. Kukahan kuoli? No niin, hei. Todella huono paikka. Tappu se takas. Mennään puulle. Ei mennyt ne, onko se puukaan ollut parempi? No puu meni niin. Helvetin, niin äsken aina. Tuossa on täällä murhassa, menee sinne. Se on vähän tuota hasannut. Joskin mä kustin omiin muroihin, kun mentiin sinne sisälle taloihin. Ei, tää on mun nurkani. Kaikki tänne nurkkaan vai? Tuli taas no, ihan. No, kyllä pyörii täällä. Jos me mennään tänne nurkkaan, kaikki katsotaan tänne nurkkaan, tänne ollaan tänne, me ei näe. Kuka on muuten medikki? Minä. No niin, pitäisikö mun herätä kiinni? Tää vai muistutus vaan. En pakkoa, mutta olisi. Valkit off! Mä lupasin, että mä voin olla hiirin. Mä en missään vaiheessa luvannut hiirata. Ai se on, sulla oli joku. Sellainen joku. Pikku printti siellä nyt. Ja pystyt. Iso kusee! Tattelä skreikki. Rikki. Mä lyömään nyt sitä. Sattuu. Hitting with your best shot. Lyö kun nainen. Aha. No totta, tää aamu on kyllä nainen, totta. No. Oletitko juuri? Kusäälläkin nurkka. Tää on parasta. Tiedätkö kummalla välillä he olisivat? Joo. Me saan ton puolen aika hyvin. Pakaa tää. No jos mehän alaa teitä. Tossa on merikki. Mä oon paska merikin tässä näin rinnalla. Ihan hyvä merikki. Sunne on ensin sieltä, voisko joku muu olla merikki ja jatkaa merikkinä olemisen joka tapauksessa. I put a fast one. No, mie nyt on ollut nyt vaikuttunut sun ennen. Pari ekaa meivästä tulotusta. Voisko joku tulla kyssää näitä puskeita? Onko joku kuollut teitä? Minä. Se, tota... Oletko kuullut 2 kertaa? Mun sisimmissäni kyllä. Ei, mun medikki, en terapeutti. Sä voisit olla molemmat. Sune, miltä sinulla on yhdessä tuntuu? Muistat vaan, että se kirjoitetaan psykoterapista, ei psykoterapista. Se olisi se ensimmäinen virhe, mitä mä tein. Kato nyt, miten se vesi palaa. Se näyttää jotenkin oudolta. Se näyttää hyvin trippaavalta. Täällä on mun nurkka. Medic! Please. Aha! Backie! Herasin koko ajan, mutta se vaan kuoli. Se teki aika paljon tavalla. Just don't die, Orhe. Pinnaa sieni veljelle. Se on kyllä hurja toi haulikko. Kregi. Siellä on vissiin flashboundekin on iso. Mitä tää on siellä? 2 kappaletta. Mennäänkö me kallariin? Jopa sun karjoilee. No, tunnelit on täynnä. Tulee jo kellarista. Pusketaan. Ne puskee takaisin. Puskekaa kovempaa kuin ne. Tulee toinen ylhäältä. Nyt me lipsahdaan. Toiset ovat täällä. Se on seuraava kaveri.
Mulla alkaa, nyt minusta alkaa olla hyöty. Au, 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 au. Minus ei oo kohta hyöty enää. Wow, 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 what's the magic? Joo, tää... Turra! Apua! Kaikki koko! Mut toi Vespaadi suuttu mulle, kun siellä oli niin liekippa käytännössä. Suutu takasi! No. Juokse sulle! Ei pörkele, manaa on loppuun, eikö siis? Out of mana. Niitä res. Tässä on muuten iso flesma. Mä tulinen. Ai. Kuoli. Au Kimbero. Kimbero. Kriisin tai apoko. Ah! Ai ai ai. Mennäks me sinne alkaen? Ai siis sinne puulle. No spinning away. No nyt, nyt mä meen. Nyt se haluaa kyllä puhua. Help me! Ei tänne. Vitsi toi paha toi räjähtely. Mä en nähä teitä. Joo, ei se mitään. Ei tää nurkkaa, miksi mä löydän nurkat? Nurkka, vuori, pommi tippuu. Respaanti tappaa meidät, mitä nyt on vittu. Ai ai ai! Koltaseet, eiku. Ai ai ai! Takana tulee kvartteri. Mitä nyt täällä kaks? We are counting on you. Yksi. Tekeekin pois hella. Mulla on mitään, millä hiilata. Muistakaa crouchi nyt, kun se alkaa tekemään laaseri. Ehkä voi heittää niitä naatteja. Mitä nyt on laaseri? Toi lärsi. Toi laaseri. Aa, se on assaultron. Tykkään, että se sepastelee tuolta silleen niinku shrekki. Tekken ei taaskaan mennyt kyllä. Mut se onneksi blokkas se edellä oleva. Älä kuole. Kuolee se kuolee otettu. Vaan se nyt. Tehäkää töppi kuolee nyt. Toi oikeesti kohdattu silleen, että saan puhutia sinä. Joo, siis se ampuu sun pään yli. Mä en ole sen jälkeen, että se osuu muuta. Älä kai jää. Sillä on näköjään huora lupea. Helvettiin. Sinne se kuuluu. Sieltä se tuki. Sieltä jo ootteko tän Hell on Earth? Speedrun. Kuolema! Mä en näe sua! Noni! Tee sä, Töppi, tapas se! Ei noin! Noni, just näin! Yes. Siinä sun!